tervehdys. Arvatkaapa, mikä valmistuu ensimmäisenä seuraavista. A. Olkiluoto 3, B. Sagrada Familia vai C. maskisuositus? No, piti keksiä kilpaan uusia osallistujia, kun Berliinin lentokenttä yllättäen alkuviikosta valmistui 10 vuotta myöhässä. Tai eiköhän se toksinen maskiliinaisuus vielä tämän kisan voita kuitenkin. Maskeista puheen ollen hallitus päätti palauttaa rajatarkastukset Hollantiin, Belgiaan ja Andorraan. Tämä panee kysymään, että 2 viikkoa sitten, kun hallitus palautti rajatarkastukset Itävaltaan, Sveitsiin ja Sloveniaan, oli Belgian tautitilanne ja tartuntatilanne jo ihan yhtä huono kuin näissä muissakin. Et miksi Belgian kanssa 2 viikkoa viivyteltiin? Ja nyt kysyn, en vastaa. Oliko tarkoitus kuitenkin päästää Brysselin EU-suomalaiset kotilomille ilman karanteenia? Mene ja tiedä. Mutta sen kaverin, joka Andorrasta selviää Suomeen käymättä Ranskan tai Espanjan kautta, voisi kyllä vapauttaa karanteenista, sillä Andorrassa ei edelleenkään ole lentokenttää. Keskustan puheenjohtaja, kilpa kiihtyy ja pääehdokkaiden välinen jännite on kyllä ihan silmin nähtävissä kelle hyvänsä. Ja myös puheet kovenevat. Nyt on heitetty ilmaan sellainen ajatus, että on likipitäen ennen kuulumatonta haastaa istuva puheenjohtaja. Ja ettei semmoista ole tehnyt ennen kuin Paavo Väyrynen korkeintaan. Mutta joudun olemaan se ikävä ihminen, joka muistuttaa siitä, että ei tästä nyt ole kuin hetki, kun Katri Kulmuni valittiin hoitamaan loppuun se Juha Sipilältä kesken jäänyt puheenjohtajakausi. Ja vasta nyt on vuorossa se sääntömääräinen puoluekokous, jossa puheenjohtaja varsinaisesti pitäisi valita. Ja sekin kokous on 2 kuukautta myöhässä, mutta koronan takia, mutta nyt se siis on syyskuun alussa tulossa. Toisaalta Katri Kulmunin puolesta puhuu kyllä se, että yleensä missä tahansa puolueessa on kyllä ollut tapana antaa puheenjohtajan hävitä edes yhdet vaalit ennen kuin häntä ollaan vaihtoon panemassa. Ulkomailta Espanjan entinen kuningas Juhana Maaton on kuulemma kadonnut. Mutta ei hätää, hän on todennäköisesti karanteenissa jossain, niin ellei sitten putkahda sieltä kesken kaiken ravintolaa jossain Karjaalla, sillä kovilla jätkillä näyttää karanteeneissakin olevan ihan omat säännöt. Ai niin, onnee Nyssi Räikkönen, siis ei Kimi vaan Tampereen palloikkojen eli paltsarien make. Jätkä pääsi näes naimisiin.